Hei ja tervetuloa tänne Motorpowerin studioon. Tällä kertaa esittelen teille Velociferomat sähköajoneuvon. Velociferot ovat suoraan arvostetun italialaisen moottoripyöräsuunnittelija Alessandro Tartarinin suunnittelupöydältä ja muotoilukin on räväkän tyylikäs. Väreinä meillä on Army, Race, 78 sekä Blue. Tällä sähköajoneuvolla saat ajaa pyörätiellä sekä ajoradalla ilman korttia, sillä se rinnastetaan liikenteessä polkupyöräilijään. Jousituksen ansiosta Matt kulkee luontevasti soralla, asfaltilla sekä metsäpoluilla. Velocifer Madissa on puisella astinlaudalla tyylitelty kestävä teräsrunko, jossa penkin ja ohjaustangon korkeuden säätö auttavat kuskia löytämään sopivan ajoasennon. 1000 wattin napamoottori tuottaa hyvin voimaa joka tilanteeseen. Tämä ei hyydy ylämäkeen. Energiatehokkaassa napamoottorissa voima välittyy suoraan vetävälle pyörälle, jolloin voimansiirtoon käytettäviä erillisiä ketjuja ja hihnoja ei tarvita. Tämä on siis lähes huoltovapaa. Huippunopeus on rajoitettu 25 kilometriä tunnissa ja toimintasäde on noin 30 kilometristä 35, riippuen ajo-olosuhteista sekä kuljettajasta. Tehokkaat levyjarrut takaavat nopean ja turvallisen pysähtymisen kaikissa olosuhteissa. Madin varustukseen kuuluu klipseillä kiinnitettävä tavaralaukku, jossa mukana kulkee näppärästi pikkutavaraa, kuten laturi. Ja sitten käydään läpi kytkimet. LED-valot, äänimerkki, näyttö, josta näkee akun varauksen, sekä kaasukahva. Velocifero Madin saa taitettua helposti kasaan kuljetusta varten. Madiin on saatavilla lisävarusteina suojahuppu säilytystä varten. Mun nimi on Krista-Maria Suomela. Kiitos katsomisesta. Heitä kommenttia mitä pidit, tykkää, ota Motorpowerin kanavatilaukseen. Nähdään seuraavalla kerralla.